EU-komission asetus luonnon ennallistamisesta sai hallituksen rivit rakoilemaan. Asetus maksaisi Suomelle lähes 1 miljardi euroa vuodessa. Miksi hallitus ei toiminut ajoissa EU:n suuntaan, ja onko tämä viimeinen naula hallituksen arkkuun? Eduskunta on tällä viikolla istunut tauolla, mutta keskustelu luonnon ennallistamista käy edelleen kuumana. Kokoomuksen kansanedustaja Saara-Sofia Sirén, mikä tässä EU-komission asetuksessa on niin vaikea hallitukselle? No varmaan hallitukselle on vaikea ennen kaikkea kahdesta syystä. Ensinnäkin se, että heidän sisäinen kantansa ei ole selvä. Kaikkien näiden viikkojen jälkeenkään niin ei ole yksiselitteistä vastausta siitä, että mikä Suomen kanta tähän asetukseen on. Toinen syy on varmaankin se, että näyttää ihan selkeältä, että hallitus on vähän nukkunut onnensa ohi kesällä siinä vaiheessa, kun olisi ollut aika vaikuttaa tähän komission esitykseen. Ruotsi, jolla on hyvin samanlainen luonto ja tilanne kuin Suomella, niin käytti tätä toissijaisuushuomautusta, mutta Suomessa ei kantaa saatu valmiiksi ja tämä mahdollisuus jätettiin ikään kuin hyödyntämättä. Oppositio jätti tästä viime viikolla välikysymyksen hallitukselle just nimenomaan tästä EU-vaikuttamisesta. Jos kokoomus olisi hallituksessa, niin miten olisi toimittu toisin? No, kokoomus on Suomen johtava EU-puolue, joten me pidetään tietenkin EU:n sisäistä toimintaa tosi tärkeänä ja tunnetaan ne mekanismit. On aika varma, että kokoomus olisi vaikuttanut etupainotteisesti tässäkin asiassa. Ja kokoomuslainen pääministeri olisi hoitanut hommansa siinä, että johtaa sitä EU-vaikuttamista. Se on nimenomaan pääministerin tehtävä vetää hallituksen kannat yhteen ja johtaa sitä prosessia, jos näyttää siltä, että hallituksessa on erimielisiä näkemyksiä. Tässä hallituspuolueiden edustajat on valiokunnissa äänestellyt hallituksen linjaa vastaan, niin näetkö, että tämä välikysymys voi jopa kaataa hallituksen? No tämä, että hallituspuolueiden edustajat on äänestänyt opposition kokoomuksen mukana valiokunnassa, kertoo nimenomaan siitä, että hallitus on tässä eripurainen. Tämä on hyvin poikkeuksellista, että näin toimitaan. Ja kyllä se kertoo hallituksen sisäisestä kriisistä. Välikysymys on opposition väline osoittaa epäluottamusta hallitusta vastaan. Ja jos on niin, että hallituspuolueissa ei uskota siihen, että tällä hallituskokoonpanolla näitä asioita saada hoidettua, niin siinä tapauksessa hallitus siihen kaatuu. Ja kyllä mun mielestä on ihan oikea arvio, että tämä välikysymys on hyvin vaikea hallitukselle. Jos mennään vielä itse tähän asetukseen, niin tämä ennallistaminen eli metsien, soiden ja vesistöjen palauttaminen luonnontilaan maksaisi Suomelle arviolta lähes 1 miljardi euroa vuodessa. Millaisia muutoksia tähän esitykseen pitäisi saada, jotta Suomi voisi sen hyväksyä? No ensinnäkin kysymys ei ole siitä, etteikö luontokatoa pitäisi pysäyttää. Me ollaan kaikki samaa mieltä siitä ja siihen tavoitteeseen ilman muuta sitouduttu. Kysymys ei ole myöskään siitä, etteikö nämä toimet saisi maksaa. Se on ihan selvä, että sillä on myös hintansa, että me suojellaan ja palautetaan meidän ympäristöä sellaiseen luonnontilaan, missä sen kuuluukin olla. Mutta ongelma on siinä, että tämä asetusesitys, jonka komissio on antanut, niin kohtelee Suomea poikkeuksellisen epäreilusti. Ja yksi keskeinen syy on se, että on valittu verrokkivuodeksi 50-luku, vuosi 52, joka rankaisee Suomea siitä, että Suomi on teollistunut ja kehittynyt myöhemmin kuin monet muut EU-maat, jotka on siinä vaiheessa jo hakannut esimerkiksi metsiään ihan eri tavalla kuin Suomi. Ja näin ollen tässä esitetyssä muodossa niin kustannukset tämän asetuksen toimeenpanosta olisi Suomelle suurimmat bruttokansantuotteeseen ja asukasmäärään suhteutettuna. Eli tämä vertailuvuosi on tässä niin kuin yksi keskeinen ongelma? Kyllä, tämä vertailuvuosi konkretisoi sen, että tämä on epäreilu lähtöasetelma. Ja sitten ilmeisesti myös tämä, että on asetus, niin se on hankala Suomen kannalta. Joo, kyllä, koska nimenomaan näihin tavoitteisiin ollaan sitouduttu. Ja kokoomus ei välikysymyksessään millään tavalla kyseenalaista sitä, etteikö YK:n ja EU:n biodiversiteettitavoitteet olisi sellaisia, mitä halutaan edistää. Mutta kun kansallisesti niitä tavoitteita halutaan viedä eteenpäin, niin silloin direktiivi toimii siihen paremmin, eikä tällainen asetus, johon vielä liittyy liitteitä, joita sitten jouduttaisiin ottamaan suoraan Suomessa käytäntöön. Tässä nyt vihreät on syyttänyt kokoomusta siitä, että puolue ei ole sitoutunut luonnon ja ympäristön suojeluun, niin millä tavalla kokoomuksessa sitten lähdettäisiin torjumaan luontokatoa?
Vihreät ilman muuta yrittää tässä profiloitua, mutta kysymys myöskin tässä välikysymyksessä on ennen kaikkea tästä EU-vaikuttamisesta. Me ollaan esitetty iso joukko erilaisia käytännön keinoja, joilla luonnon monimuotoisuutta voitaisiin turvata, esimerkiksi vesistöjen suojeluun. Ja jos me ajatellaan Suomen vesistöjen tilaa, niin tämä asetus painottuu tosi voimakkaasti sisävesiin. Meillä on kaikkein keskeisin kriisi vesistöissä Saaristomeren alueella, joka on meidän viimeinen hotspot-alue. Ja me ollaan jatkuvasti kauden aikana koitettu viedä hallituksen sellaista viestiä, että kohdennetaan vaikuttavia toimia nimenomaan sinne Saaristomeren alueelle, joka voi tosi huonosti. Eli onko tässä painottunut nyt vähän turhan paljon metsät tässä keskustelussa versus sitten vesistöt? No Suomessa keskustelu on pyörinyt pitkälti metsien ympärillä, mikä on ihan ymmärrettävää, koska metsäpolitiikka on Suomelle kansallisesti niin valtavan tärkeää verrattuna moneen muuhun EU-jäsenvaltioon. Mutta tämä asetus itse asiassa koskee kaikkia luontotyyppejä ja painottuu nimenomaan sinne vesistöjen puoleen. Jos mennään vielä tuohon EU-vaikuttamiseen tai EU-politiikkaan yleensäkin, niin pitäisikö komissiolla olla enemmän valtaa päättää ilmasto- ja ympäristöasioista vai pitäisikö nämä asiat pitää tiukemmin jäsenmaiden käsissä? No esimerkiksi tämä metsäpolitiikka on juuri sellaista, että on pidetty tärkeänä, että siinä on tämä kansallinen päätäntävalta, koska ne metsät ovat niin erityyppisiä ja erilaisia eri EU-maissa. Ja komissiossa ei voikaan olla sellaista osaamista, että he pystyisivät ottamaan huomioon kaikkien jäsenmaiden erilaiset luontotyypit. Sen takia se kansallinen vaikuttaminen sinne EU-suuntaan siinä valmisteluvaiheessa on niin valtavan tärkeää. Tässä koko ajan pitää etsiä tasapainoa siitä, että tavoitteet ovat yhteisiä, niitä määritellään EU-tasoisesti, se on valtavan tärkeää ja täysin perusteltua, mutta sitten niitä keinoja pitää voida pohtia kansallisesti. Mitä luulet, miksi tässä kävi näin, että hallitus vähän niin kuin nukkui tämän vaikuttamisen ohi? No, varmasti keskeisin syy on se, että heillä ei ollut tähän yhtenäistä linjaa, eikä ole ollut koko kauden aikanakaan. Tämä ei ole suinkaan ainoa eikä ensimmäinen kerta tämän kauden aikana, kun Rinteen ja Marinin hallituksilla on ollut vaikeuksia muodostaa yhteistä näkemystä. Hallitusneuvotteluthan olisi ollut tietenkin se paikka, jossa olisi pitänyt myös näitä keinoja yhteensovittaa, eikä ainoastaan asettaa kunnianhimoisia tavoitteita. Se on varmaan yksi syy. Uskon, että vaalien läheisyys voi joltakin osin sähköistää ja lisätä jännitettä tässä. Mutta mun mielestä on ihan aiheellinen kysymys, että mihin hallitus on kesän aikana keskittynyt, kun näin Suomelle tärkeä asia on ikään kuin jäänyt huomiotta. Mitäs seuraava hallitus? Tämä todennäköisesti asetus tulee sitten myös sen pöydälle, niin on kokoomus sitoutunut tämän asetuksen tavoitteisiin, joskaan ei sitten välttämättä keinoihin jo tässä vaiheessa. Joo, tämä on siinä vaiheessa, että tässä on ihan hirveästi epävarmuuksia vielä tähän asetukseen liittyen ja epävarmuutta myös osiltaan siinä, että minkälaiset ne kustannukset on ja miten jäsenmaat tulee siihen suhtautumaan. Aivan selvää on, että seuraavalla kaudella pitää jatkaa ja tehostaa vaikuttamistyötä niin tämän kuin muidenkin komission suunnasta tulevien esitysten osalta. Nähtäväksi jää, että mitä tälle asetukselle käy, mutta ne epäkohdat on ihan selkeät ja ne on myös aika laajasti yli puoluerajat jaettuna. Että sitä vaikuttamista tullaan joka tapauksessa tekemään. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.